tervetuloa kaikille taas uuden videon parissa tällä kertaa. Tämmönen punainen pahala. Sitten vaan täältä alappa. Ja joo. Tosiaankin. Mä en tohtori, että pistää facecamin tähänkin videoon. Niin. Ihan vahvia viihteen vuoksi. Ne leviäksi. Tää on ilmeisesti 10 metrinen kultivaattori. Ehkä pikkasen iso näin pienelle pellolle, mutta... Aina tätä aiemmin käyttänyt ollekaan, niin siinä syy miksi. Löysäs joku... Ei ole mitään muuta kuin tärkeä tiedettävä tässä. Tosin mä tohon mapin tilalle laitoin tää facecamin, kun mä veikkaan, että mappia nyt ei tarvitse niin paljon aina herkku FS pelata. Tänne kun tätä karttaa. Se on samassa paikassa joka videolla. Että... Aha. Sieltä lähtee nämä reunakasvillisuudetkin mukaan. Ja sitten vähän pitää ottaa taaksepäin ja nyt sitten katsotaan, että ei vää. Itse asiassa. Joo, ei mitään. Ei mitään enää, ei mitään. Aha. Appihatuksia saa ihan laittaa sinne kommentteihin sitten, että jos joku tietää jonkun hyvän mapin, niin ihan mielellään se voisi vaikka kertoa, niin pelataan sitä sitten jossain videoon. Ja nyt saatte sanoa sitten, että kumpi on teidän, tai mikä on teidän lopullinen mielipide, että tulee tekee FS facecamilla vai ilman. Tosiaankin. Rätäs tähän näin. Ihan ojan reunalle. Sitten perää takaperi ympäri. Tai vingonta kuuluu ratista.
täältä täältä sillä, että tää reuna menee taas mahdollisimman vähän tuolla niinku tuolla noin ja tästä näin ja no itse asiassa katsotaan, onko tässä muita peltoja vielä puita. Että joo. Siinä olisi vähän puhuit. Ainut paikka mihin voisi olla, niin jos täällä on joku pelto. Ja kun on tossa yksi toinenkin pelto vielä, mikä voi olla, että se on kultivoimat. Tossa on tuo. Sitten täältä. Joo. Tästä videokuvaus ajalla tai jotakin omaa asettiansa. Tosi mulla on tossa niinku tuolla niin toisella näytöllä aukitöitä tai mitä tuo kuvausohjelma tai mitä niinku tosta kuvausohjelmalta näkyy ja okei. Toi rupes vähän omalla settiä saa. Ei nää nyt vedä settiä. Noniin. Missä rauhoittu vähän. Aijaa, se oli meidän meidän kultivaatio valmiiksi. Okei, no ja sitten vielä sitä. Toisaalta mä voisin kyllä muutenkin ruveta lopettelemaan. Sen verran vielä toi herää itse asiassa, että käydään kokeilla yhtä juttua mitä yksi tyyppi ehdotti tossa.
yhden videon kommenteissa. Aha. En mä nyt halua lisärenkoja. Joku sanoi, että kokeilla aurea siinä, että saisi noin mettäpohjakasvit suuren pois. Mä ajattelin, että mikä nätti. Aha. Liikaa vauhtia. Siis jos mä välillä kattelen tonne päin, niin se johtuu ihan vaan siitä, että mulla on siinä niinku toinen näyttö, että tästä näin vasemmalle, tästä oikealle. Ja sitten se ei näytä toi. Joo, ei se toimi. Ei se toimi, ei. Joo. Mutta, eiköhän me helpottu tulla tähän tältä erää. Jos tykkäsit videosta, paina tykkää-nappia ja Herto alkaa teki hyviä modeja tai mappeja varsinkin. Ja niin. Mun piti pelata yhtä toista mappia tässä saves, mutta mä en saa sitä jostain syystä toimimaan, niin ei shit. Noin. Se vähän eteenpäin. Se on siinä. Pissähäs toi ovi auki ja joo, mutta eiköhän tää oo tässä tältä erää, että että tosiaan jos pidetään videosta, pistäkää tykkään nappia, niin modeja saa ehdotella ja soitaltaan erästä, moro. Aha.